Seppo Papunen, olet entinen perussuomalainen. Miksi vaihdoit puoluetta? Ei harmaata aavistustakaan. Niin, mutta miten hankkisit kannatusta näille ajatuksille? Jos olisi rahaa 94 000, niin erotaan EU:sta heti. No entä mihin ryhmään haluaisit kuulua parlamentissa, europarlamentissa? Semmoiseen ryhmään, missä me voidaan huijata helposti. Mikä poliittinen ryhmä? Afrikka. Mutta kuinka realistista on lähteä MEPiksi ja puhua vain suomea? Mä kyllä tiedän miten, mutta naurutta väkistenkin. Kuinka vakavasti pyrit MEPiksi? En osaa sanoa, kun en mä tiedä mitä se edes tarkoittaa. Onko EU hoitanut Ukrainan kriisiä hyvin? Hohojaa. Hoidettais omat asiat ens. Seppo Papunen, itsenäisyyspuolueen eduskunnassa puhemies. Kyllä, kyllä. Ketkä sinua kertoivat äänestäneensä? En mä ihan yksityiskohtia muista. Paljonko sait ääniä? Se oli noin 2 000 000 000. Aika paljon. Joo. Olit jonkinlainen somehitti. Miltä se tuntui? Kukaan ei ole sanonut. Seppo Papunen. Aha, no sit se on just niin.